No niin, olemme täällä Lappeenrannassa kokoomuksen puoluekokouksessa. Minä olen Satu Sooman ja vieressäni on tässä puoluekokouksen yksi vieras. Hän on Lasse Hakala Jyväskylän kansallisseurasta. Kuinka mones puoluekokous sinulla on menossa? No tuossa laskin, että olisiko 16 tai 17. Sinne päin. Vähintään sen verran ainakin. No niin, se onkin varsinainen kokemus puoluekokouksissa käymisestä. Ja sinulla oli mielenkiintoinen tarina siitä, miten liityit kokoomukseen. Se ei tainnut ihan rehellisesti käydä. Kerropa siitä. No se ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Eli kun mä oon syntynyt 60 ja vuonna 74 mä olin 14-vuotias. Ja ikäraja oli 15, jolloin kokoomusnuori pystyi liittymään. Yhden vuoden kalibroin alaspäin, mutta tämä synti on musta vanhentunut. Eli väärin sit käytännössä jonkun henkilöllisyystodistuksen, niinkö? No joo, ilmoitin, että on syntynyt 59, jotta saa sen 15 vuotta täyteen, että pääsin Joensuun kokoomusnuoreen. Niin, että se meni ihan ilmoitusasiana, ettei tarvinnut mitään paperia kuitenkaan väärentää, näinkö? Ilmoitusasia. No niin, ja sinä olet täällä tarkkailijana, eli toisin sanoen et ole äänivaltainen puoluekokousedustaja, mutta sinulla on varmaan mielipide, kenestä tulisi paras kokoomuksen uusi puheenjohtaja. Kuka hän on? No sanotaan näin, että superlatiivi on aika vaikea, mutta sanoisin tämmöisen niin spekulatiivisen heiton, että Elina Lepomäki on 10 vuoteen paras kokoomuslainen hiomaton timantti. Mä en ota kantaa, olisiko hän tällä hetkellä paras puheenjohtaja, mutta hän tuo mulle ainakin uskon siihen, että on vielä mahdollisuuksia. Hän on aivan jotain käsittämätöntä. Kerro vähän lisää. Miksi hän on jotain käsittämätöntä? Substanssin osaaminen, retoriikka, sitten asioiden hallinta ja sitten se mediakohtelu häntä kohtaan. Minua huvitti, kun valtamedia ilmoitti, että hän on kylmä kiska. Ja hän totesi televisiossa suorassa lähetyksessä, olen kätellyt satoja ihminen, eikä kukaan ole sanonut, että kättä palelee. Hän on sympaattinen, fiksu ihminen. Ja jos sanotaan empatiasta, niin on hän nyt 3 lapsen äiti, että kai hän jotain lämmöstäkin tietää, on ne lainausmerkissä. Hänessä on suuri tulevaisuus. Mitäs muita terveisiä haluaisit kertoa kokoomuksen tilanteesta tai muuten tästä kokouksesta? No viesti on yksinkertainen. Laaja keskiluokka, lähihoitaja, yrittäjä, opettaja, poispotkittu insinööri, se keskiluokka, joka on nyt kusessa, siis totaalisesti kusessa, joka päivä yhdessä. Se on kokoomuksen poliittinen DNA. RKP hoitaa rikkaat, keskiluokka maksaa verot, jolla maksetaan tulonsiirrot köyhille. Mulla on hyvä omatunto, kun maksaa veroja, mä huolehdin köyhistä. Laaja keskiluokka. Osmo Soininvaran mukaan kokoomuksen kannatus pitäisi olla 30%. Kokoomuksella taitaa olla vähän tällainen imago-ongelma, että vai miten itse näet, että on kokoomuslaisia pidetään jossain määrin ylimielisinä tai näin poispäin, ainakin sellaiset, jotka pintapuolisesti puoluetta tuntevat. Miten tämän mielikuvan saisi käännettyä? Kysyt aivan niin kuin ydinkysymyksen, mitä minua loukkaa niin kuin erityisesti se rikkaiden ja hyväosaisten leima, jota ylioppilas Paavo Arhimäki pitää yllä. Minä olen merkonomiperheestä, alemmasta keskiluokasta, niin sanotusta. Minut on kasvatettu kokoomuslaisuuteen. Työnteko on ahkeruuteen välittämiseen. Siinä on mitään tekemistä veroäyreillä ja varakkuudella. RKP hoitaa rikkaat ja myös vihreät. Kokoomus on itse asiassa työläisen paras ystävä ja köyhän, koska kokoomus huolehtii hyvinvointiyhteiskunnasta. Kukas muu sitä huolehtisi kuin kokoomus? Ja sen takia paluu keskiluokkaan on ainoa mahdollisuus selvitä tästä kriisistä. Ja vielä, miten tämä viestin saa sitten laajalle väelle, että kokoomus on keskiluokan ja kaikkien asialla? Ei kaikki asialla, ei rikkaiden asialla, vaan tämähän menee vain esimerkkien voimalla. Meidän omalla naamalla pitää kertoa, miksi on kokoomuslainen. Mä olen ollut 42 vuotta, menen hautaan kokoomuslaisena ja ikinä en luovu tästä aatteesta. Hienoa, tässä tuli viesti perille. Kiitos tästä haastattelusta.